Ja sitten siirto jo eteen Sevuun. Ottelun avausmaali saattaa syntyä milloin tahansa. Kiekon ottaa Nurmi. Valkeapää on siellä tuollaisena muurin särkiänä, terävimpänä kärkenä maalin edessä tamperelaisten ylivoima viisikossa. Kauka ampuu kuitenkin Sevuun. Kiekon torjunnasta saa ojennus. Nyt tulee Nurmen laukaus ja sinne menee. Tappara on mennyt ottelussa johtoon numeroin 1-0, kun kamppailua ei ole pelattu aivan 5 minuuttia täyteen. Turkulaisten rangaistukset kostautuivat Sevuunin ja Helanderin syötöistä. Juha Nurmi saa tässä kiekon ja pääsee sieltä ympyrän kaarelta vetämään. Ja sinne se menee takanurkkaan. Jorma Valtonen on joutunut ottelussa antautumaan ensimmäisen kerran. Kamppurin saa tuoltuaan hyvän syötön. Ja näin Turun Palloseura on tasoittanut ottelun 1-1. Kun ottelun ensimmäisestä erästä peliaikaa on jäljellä vielä 5 minuuttia 37 sekuntia. Ja tässä näette tuon hyökkäyksen uudelleen. Tamminen taisteli omalla alueellaan kiekon. Ja sitten jatkossa tähän hyökkäykseen ottivat osaa Suoraniemi ja Leppänen, joka tuossa oli maalin tekijänä. Näin pelin numero tasan 1-1. Antero Lehtonen TPS-hyökkäyksessä. Vastassa kuitenkin Tapparan puolustajapari Marjamäki Hirsimäki. Ja näin tuo Aku Lehtosen eteneminen päättyy. Seppo Lindströmin laukaisuyritys päin vastustajaa. Kiekko kuitenkin Jarkolle. Antero Lehtonen Tapparan maalin takana. Narvanmaa ensimmäisen erän viimeiset sekunnit ovat jo kulumassa. Antero Lehtonen. Jerppe, jota taklaa Marjamäki. Marjamäki lähtee myös itse ylös. 10 sekuntia ottelun ensimmäistä erää jäljellä. Marjamäki vie kiekon Turun Palloseuran puolustusalueelle ja siitä tulee hieno 3 miehen hyökkäys. Mukana ovat Jari Lindgren ja Timo Susi, joka lopulta koottaa sinne maalin toiseen ylänurkkaan. Ja näin ottelun ensimmäisen erän lopussa, kun vajaat 6 sekuntia otteluaikaa tästä erästä oli jäljellä, menee Tappara kotijoukkue 2-1 johtoon. Siinä tuo Marjamäen mainio ylöskuljetus kiekko Lindgrenille ja vasemmalla on sitten Timo Susi aivan vapaana. Hän tekee ensimmäisen maalinsa näissä pudotuspeleissä ja näin Tappara siirtyy ottelussa 2-1 johtoon. Ottelun toista erää pelattu tällä hetkellä 6,5 minuuttia ja voimassa ovat Tapparan johtonumerot 2 ja 1. Tässä meidän vajaan tunnin mittaisessa lähetyksessämme näitte aluksi nuo ensimmäisen erän maalit. Ensimmäisen erän jälkeen kotijoukkue Tappara siis jäi 1 maalin johtoasemaan, eikä tässä toisessa erässä kovin pahasti tekopaikkoja ole vielä ollut kummallakaan joukkueella ole enää jäljellä. Pelinumerot ovat kuitenkin muuttumattomat, ne ovat edelleen 2-1. Jutila ja Litma puolustajina, Okainen, Koivulahti, Niukkanen hyökkäämässä. Tammeliin hieno 3 miehen turkulaishyökkäys. Tammeliin erittäin rauhallisesti keskellä kiekon Kamppurin taakse, kun ottelu aikaa kolmannesta erästä oli pelattu noin 8 minuuttia. Ja ensimmäinen syöttö tuohon maaliin tuli Kalevi Aholta. Näin tämä Turun Palloseuran taktiikka, vaihdos, kokoonpanon muutos teki tehtävänsä. Siinä oli koko ykkösviisikon hyökkäyskolmikko tuossa maalissa mukana. 2 syöttäjää, Markku Haapaniemen maaliin, Rauli Tammeliin ja Kalevi Aho. Ja koko ottelua pelattu 47 minuuttia ja 1 sekunti. Maalintekijää siinä taputellaan, hänen pelinumeronsa on 18. 2 pelaajaa Turun Palloseuran joukkueessa käyttää tuota silmikkoa. Siinä he ovat rinnatusten Håkan Jerppe ja Markku Haapaniemi. Tapparan kakkosviisikko tätä vaihtoa. Timo Nummelin raataa TPS-puolustuksessa. Odottaa siellä jo pelin vihellystä poisaan. 2-2. Ja Pekka Marjamäki ei malta pysyä tuolla pelaajapenkillä, vaan haluaa seurata tuosta kaukalon reunalta, mitä sitten omat pelikaverit saavat aikaan, kun he ovat ensin puristaneet pelin tuonne Turun Palloseuran puolustusalueelle.
Turun Palloseurasta tulee jäälle nyt sitten Seppo Revon johtama viisikko, joka luonnollisesti pyrkii mahdollisimman nopeasti saamaan kiekon omalta alueelta pois. Vielä se ei onnistu, kiekka 2 minuuttia ottelun varsinaista peliaikaa jäljellä. Jos ei näiden minuuttien aikana tule sitten ratkaisua, joudutaan turvautumaan jatkoaikaan. Susi vapaana vasemmassa laidassa ja Susi tekee maalin. Jari Lindgren, Juha Nurmi, Timo Susi, tämä ketju tekee siinä kenties tämän kauden ratkaisevimman osumansa. Poikittaisyöttö lähti Jari Lindgreniltä ja Timo Susi on tämän ottelun sankari. Timo Susi iskee sieltä vasemmalta toisen maalinsa tässä kamppailussa. Vie Tapparan 3-2 johtoon. Tässä näette miten sieltä aivan keskialueelta punaviivan tuntumasta lähtee tuo Jari Lindgrenin hieno syöttö 2 TPS-pelaajan välistä. Timo Susi aivan oikein etenee siinä 4-5 metriä ja sitten kun TPS-puolustajan lähettely tulee liian tiukaksi, Susi laukaisee vasemmalta ja Jorma Valtonen ei voi tuolle tilanteelle mitään. Lasse Schultz, Tapparan kakkosmaalivahtikin, riensi tilanteessa jäälle. Ja nyt näyttää kyllä vahvasti siltä, että Tappara ottaa kultaiset mitalit. Otteluaika on toki vielä jäljellä, mutta sitä ei ole paljon. Jari Lindgrenin lisäksi maaliin toiseksi syöttäjäksi Juha Nurmi. Siinä oikeassa kamppailun sankari Timo Susi, joka Tapparan kannalta aivan riemukkaaseen aikaan näissä pudotuspeleissä on löytänyt maalijyvänsä. Tässä ottelussa Susi on tehnyt 2 maalia. Tätä ennen pudotuspeleissä hänen tilillään oli ainoastaan maalisyöttöjä. Kulta pois, peliaikaa jäljellä tarkasti sanottuna 43 sekuntia ja 80 päälle. Ja niin Juuso Wallsten sitten Valtsulle näytti, että tuleeko sieltä penkiltä pois. Yritetään iskeä tässä nyt kenttäpelaajien voimin tasoitus ja mennä sitten vielä jatkoajalle. Mutta tällaiseen ratkaisuun Tappara ei luonnollisesti alistu pelin tässä vaiheessa, vaan taistelee kyllä loppuun saakka. 6 kenttäpelaajaa TPS:llä. TPS:n kannalta äskeinen maali oli liikaa. Siinä nuori puolustaja Jouko Narvanmaa ei aivan ehtinyt syöttöä katkaisemaan. Syöttö oli toisaalta ajoitettu mestarillisesti ja Timo Susi pääsi näin sitten etenemään ja iskemään tuon ratkaisumaalin. Nyt iskee Jarkko ja hänen laukauksissaan on tarkkuutta. Pekka Marjamäen luistimeen laukaus tällä kerralla ja aika kuluu. Se on nyt Tapparan puolella ottelun tässä vaiheessa. Vielä tulee kuitenkin TPS Suoraniemi. Kaatuu sitten Repo maalin takana. Tamminen, mutta ei saa tuohon maalin eteen. 20 sekuntia peliaikaa jäljellä Jarkko Tammiselle. Leppänen on siellä, mutta Tappara aivan oikein pakottaa TPS-pelaajat tuonne päätyyn maalin taakse. Näin, että he eivät pääse laukaisutilanteisiin. Sellainen on mahdollista nyt sitten aloituksen jälkeen. Aloitus tulee Tapparan puolustusalueelle, kun runsaat 13 sekuntia on peliaikaa jäljellä. Seppo Repo väkevä ole enää paljon, 8 sekuntia tasan otteluaikaa aloituksesta jäljellä. Repo voitti nyt aloituksen. Hannu Virta pääsi vielä laukaisemaan, mutta kuitenkin olemattomasta kulmasta vielä tuli Revon laukaus. Vielä taistellaan, siellä ei taistella enää. Pitkä, raskas taistelu jääkiekkoilun SM-liigassa 1981-82 on päättynyt. Turun Palloseura on yrittänyt loppuun asti puhtain asein ja erittäin hienosti, mutta ei ole voinut mitään sille, että Tappara, joka näissä pudotuspeleissä ylsi parhaimmilleen, on ottanut Suomen mestaruuden. Ja tämä Suomen mestaruus on Tapparalle jo 10. Tappara on viime vuosien suomalainen jääkiekkojoukkue. Sillä on nyt 10 kultaa, 7 hopeaa, 9 pronssia, yhteensä 26 mitalia. Tappara-tytöt ovat paikalla onnittelemassa omaa suosikkijoukkuettaan ja näin sitten suosikkijoukkue myös siellä saa kultamitalit, hopeamitalit annetaan sitten Turun Palloseuralle. Molemmat joukkueet ovat olleet loppuottelupaikan arvoisia. Siinä onniteltavana valmentajat Rauno Korpi ja Teuvo Peltola.